No niin, tervetuloa kasvupalveluihin liittyvään tilaisuuteen, jonka nimi on komeasti Kenguruloikka. Australiastahan voi tietysti tuoda muitakin terveisiä kuin Kenguruloikan, esimerkiksi Boomerangin, mutta siitähän tässä ei ole kysymys, vaan asiat menee niin kuin aina samaan suuntaan eteenpäin. Tämän meidän ohjelmamme, niin kuin näette, sisältö on aika tiivis. Puheenvuorot ovat napakoita. Ja näin ollen niin varsinaiseen keskusteluun ei niiden puheenvuorojen aikana ole aikaa. Sen sijaan on mahdollisuus kyllä esittää tarkentavia kysymyksiä, jos tarve ilmenee myös näiden esitysten aikana. Mutta että nämä uusia ulottuvuuksia avaavat keskustelut, ne käydään sitten vasta kaikkien puheenvuorojen jälkeen. Nimeni on Antti Joensuu, mä toimin tämän tilaisuuden puheenjohtajana, fasilitaattorina, jos ei se tähän mennessä ole selvinnyt tämä minun funktioni. Ja ensimmäinen puhuja on, ei kansliapäällikkö, koska hän ei päässyt henkilökohtaisen esteen vuoksi paikalle, pahoittelee, vaan alivaltiosihteeri Petri Peltonen. Petri, ole hyvä. Kiitoksia Antti ja hyvää myöhäisiltapäivää kaikille. Hienoa, että sali on täällä täynnä ja varmaan tuon langan päässäkin joitakin kiinnostuneita löytyy. Teemana on tosiaan kasvupalvelut ja Kenguruloikka ja tosiaan valittelen sitä, että kansliapäällikkö me ei tähän tilaisuuteen päässyt Jari on itse asiassa yksinkertaisesti kevätflunssan kaatamana tämän päivän ainakin. Mutta tosiaan niin, jos lähdetään vauhtia vähän kauempaa hakemaan, niin me TEM olemme 10-vuotias organisaatio. Siitä on jo 10 vuotta, kun silloinen työministeriö, kauppa- ja teollisuusministeriö ja vielä puolet sisäministeriö, eli aluekehitys, lyötiin nippuun ja rakennettiin jotakin ihan uutta, eli TEM. Varmaan me tässä semmoinen 10 vuotta on sitten vähän itsemme etsistäkeltykin ja arvioitu, että mikä se meidän suuri missiomme on. Miten erosimme niistä ja haluamme erota niistä entisistä rakenteista ja tehtävistä. Ja ehkä sellainen kuitenkin sana, mikä mun mielestä TEMin kuvaa kohtalaisen hyvin uskoakseni, että me ollaan tämmöinen kasvuministeriö. Totta kai kestävän talouskasvun ministeriö, mutta ehkä se on kuitenkin se suuri yhteinen nimittäjä, joka kytkee sekä elinkeinopolitiikan että työpolitiikan yhteen. Koska tietyllä tapaa elinkeinopolitiikka vauhdittaa tuottavuuskomponenttia ja työvoimapolitiikka tuottaa osaavaa työvoimaa sopivasti mitoitettuna. Ja nämä kaksi kun lyödään yhtälöön, niin ne molemmat vaikuttavat myönteisesti talouskasvuun. Ja parhaimmillaan se meidän jalanjälkikin on olennaista isompi, kun me voidaan vaikuttaa molempiin näihin tulontekijöihin yhtä aikaa ja yhteensovitusten, niin tämä on varmasti kaikessa yksinkertaisuudessa se TEMin suuri tehtävä. Ja totta kai se ympäristömisen toimintaan on hyvinkin kehittyvä. Jo tässä 10 vuodessakin on tapahtunut aika paljon ja me nyt varmasti ollaan semmoinen operaattori markkinoille ja osin vaikutetaan markkinoihin. Puhutaan hyödykemarkkinoista, tuotteista, palveluista, energiasta tällaisessa markkinaympäristössä. Rahoitusmarkkinat on yhtä lailla tällaista toimintaympäristöä ja työmarkkinat. Ja sitä kautta tietysti varmasti sellaisia olennaisia politiikkaulottuvuuksia. Tai jos ajatellaan niitä asiakkaita tai kohdejoukkoja, niin siellä on yrittäjiä, siellä on työntekijöitä, työnantajia, siellä on kuluttajia, kansalaisia. Et ikään kuin nämä on ne aktöörit, joiden toimintaympäristö me toivottavasti myönteisellä tavalla ja fiksusti kyetään vaikuttamaan. Ja varmasti toimintaympäristö on muutenkin muuttunut monella tavalla, että se 80-luvun avotalouteen astuminen oli varmasti siinä ajassa iso juttu. No sen jälkeen tultiin 90-luvulla ja ikään kuin avauduttiin EU:n sisämarkkinoille. Ja tultiin jälleen kerran toimintaympäristöön, joka oli tietyllä tapaa meille suurempi, isompi mahdollisuus, mutta toisaalta niin kuin haastoi meidät myöskin toimimaan pienenä toimijana siinä suuremmassa kokonaisuudessa. Me siirryttiin euroon ja tuli yhteisvaluutta ja vuosituhannen vaihteessa kohdistiin kovin paljon globaalitaloudesta. Ja sekin on ollut Suomelle selvästi enemmän mahdollisuus kuin ne tietyt uhkat, mitkä nähtiin. Ja ehkä se viimeaikaisin ilmiö on ollut tämmöinen digitalous. Et tietyllä tapaa nämä talouden ilmiöt, työvoima ja työn tekeminenkin muuttuu kovin digitaaliseksi. Se paikkaan kytkeytyminen ihan aidosti katoaa. Että ei ole enää EU-sisämarkkinassa, vaan monella tapaa arvo syntyy monella tapaa ylittäen ihan täydellisesti sitten kaikki maantieteen rajat. Ja tämä on totta kai suuri mahdollisuus meille yksilöinä, työtä tekevinä, työtä hakevina tai yrittäjinä, mutta totta kai se on myöskin haastavaa myöskin meille hallinnoitsijoille, koska ne perinteiset tavat sitten ikään kuin tarttua näihin asioihin monella tapaa katoavat tai ainakin menettävät sen entisen tenhovoimansa. Mutta varmasti tämmöinen tietynlainen työelämän ja työmarkkinoiden murros on olemassa ja monta kertaa ilman muuta murros on kuitenkin Suomellekin enemmän
mahdollisuus kuin uhka. Mutta kuitenkin semmoinen tietty tapa arvioida nyt elinkeinopalveluita ja tässä tilaisuudessa erityisesti työvoimapalveluita on varmasti kuitenkin sellainen, että meidän pitää tässä kokonaisuudessa nähdä tämä suuri muutos, mikä on tapahtunut. Me ollaan aidosti avoimessa, rajattomassa, digitaalisessa toimintaympäristössä työntekijöinä, työnantajina, yrittäjinä, kansalaisina. Ja se varmasti monella tapaa rakentaa tämän myöskin odotukset näille työvoimapalveluille toisen näköiseksi. Jokainen meistä ihan nyt arkipäiväisenäkin ja yksinkertaisena digikuluttajana, kuten meikäläinen, niin aidosti kyllä tykkää käyttää digipalveluita. Ja varmasti se merkitsee sitä, että myöskin työvoimapalveluiden on kyettävä elämään tässä ajassa ja tuotettava sekä paikasta, ajasta ja myöskin sisällöllisesti tietyllä tapaa riippumattomia laadukkaita palveluita. Ja juuri näillä lähtökohdilla nykyhallitus on lähtenyt aika rohkeastikin uudistamaan hallintoa monella tapaa. Tässä yleisössä ne tunnetaan erinomaisen hyvin sekä tämä meidän mittava maakuntauudistus ja toisaalta sen yhteydessä sitten kasvupalveluiden uudistaminen. Ja kasvupalveluissahan on juuri nämä, voisi sanoa, kasvuyhtälön molemmat komponentit. Siellä on yrittäjyyttä edistävät neuvontapalvelut, tukipalvelut, yrittäjyystoiminnot ja toisaalta sitten modernit osuvat laadukkaat työvoimapalvelut, ja niille rakennetaan aika lailla uutta tapaa toteuttaa sitä. Niin kuin tiedetään, maakunnat ottaa sen itsenäisen roolin ja ottaa myöskin itsenäinen vastuun näiden asioiden tekemisestä. Ja toisaalta sitten me lähdetään siitä, että ainoastaan julkinen sektori ei ole se ainoa mahdollinen palvelutuottaja, vaan joissakin kohdin, varsinkin niissä, missä ei puhuta suoraan sitten julkisen vallan tiukasta käytöstä, niin annetaan myöskin markkinoiden ratkaista ne kaikista ketterimmät ja asiakkaiden tarpeisiin kohdistuvat palvelut sitten uudella tapaa. Ja tämä on varmasti se kuitenkin iso mahdollisuus, mitä tätä viedään eteenpäin. Totta kai astutaan niin kuin uuteen koordinaatistoon. Ei ole olemassa sellaisia valmiita malleja, että ikään kuin tämä ratkaisu kopioimalla sitten asiat saadaan uudelle todelle Suomessakin. Ja niin kuin tässä tilanne on, ja täällä on hienoa, että täällä on paljon eduskunnan edustajia paikalla. Nythän meillä on kasvupalvelulaki eduskunnassa, ja se on totta kai se välttämätön lähtökohta, että tämä uudistaminen saadaan liikkeelle, mutta lainsäädäntökin kuitenkin tuo vain ne peruspuitteet sille. Tietyt reunaehdot, lähtökohdat, perälaudat, sivulaudat, joiden puitteissa sitten haetaan niitä fiksuimpia toimintamalleja. Ja jälleen kerran ehkä on parasta katsoa kuitenkin vähän ikään kuin ikkunasta ulos ja katsoa, että miten muissa maissa on nyt toimittu, miten siellä tullaan toimimaan, opitaan vertaillaan ja sitä kautta haetaan sitä parasta suomalaista, voisi sanoa koktailia näitä erilaisia työvoimapalveluita, koska varmasti jatkossa erityisen olennainen asia on kuitenkin siis se, että meillä on erityyppisiä palvelutarjoajia, erityyppisiä palvelulähteitä, toteutusmalleja, ja ne hakee sitten ne parhaat kohdejoukkonsa. Ja tietyllä tapaa se asiakastyytyväisyys, se sopiva kilpailun kirittävä paine on ne, jotka pitää meidän palvelukyvykkyyden ja asiakastyytyväisyyden myöskin työvoimapalveluissa sitten kohdallaan. Ja aidosti tässä tilanteessa, niin jälleen kerran tämä kenguruloikkatilaisuus on yksi sellainen, missä on haettu sitten oppia hieman kauempaa. Me on katsottu Pohjoismaat läpi, Itävalta, Saksa, taisi olla Hollantikin, josta on käyty tietyllä tapaa benchmarkkaamassa, mutta uskokaa tai älkää, niin siellä kaukana alapuolella, eli Australiassa, on itse asiassa tehty aika paljon töitä tämmöisen, voisi sanoa, monimuotoisen työvoimapalveluiden kokonaisuudessa. Ja se, että me käytiin sitä nyt katsomassa, niin täällä on kollegoita, Jussi Toppila ja kumppanit, jotka on sieltä Antia ammentaneet. Ja jälleen kerran tämän tilaisuuden tarkoitus on juuri ikään kuin avata se näkymä meille, jotka ollaan nyt eri rooleissamme sitten tätä maakuntien uudistusta tekemässä ja avaamassa sitä kasvupalveluiden kokonaisuutta nyt sitten monimuotoiselle toiminnallisuudelle. Ja se, että me sitten haetaan niitä oppeja sekä myönteisiä että myöskin kielteisiä ausseista. Ja totta kai ymmärretään, että se mikä toimii Australiassa ei ole välttämättä suoraan sellaista, joka voidaan ottaa sitten vaikka Kajaanissa käyttöön, mutta jossakin kohdassa saattaa hyvinkin olla. Ja tämä on ehkä kuitenkin sellainen, voisi sanoa, itsestäänselvä ilmeinen tapa viedä asioita eteenpäin. Eli näillä voisi sanoa kannustavilla sanoilla, niin itsekin jään kuuntelemaan ja oppimaan siitä, että mitä kaikkia Australian matka on tuonut esille. Eli tervetuloa tilaisuuteen ja siirrän puheenvuoron jälleen kerran Antille. Kiitoksia. Kiitos, Petri. Kiitos. No niin, nyt meni vihreäksi. Kiitos, Petri. Siellä Australiassa oli siis käymässä delegaatio, jossa oli ministeriöedustusta, oli TE-hallintoa, oli ELY-keskusedustustoa ja yrityksiä. Ja nyt kuullaan sitten parin yrityksen puheenvuorot. Olli Oosa aloittaa.
Hän edustaa Oval Group Oy:tä. Ja jos ystävällisesti esittelisit niin perusteellisesti tämän Australian järjestelmän, että tällaisetkin kuin esimerkiksi minä ymmärretään sen jälkeen, mistä tässä kohinassa oikein on kysymys. Hyvä, kiitoksia. Mikrofoni toimii. Good afternoon, mates. Niin kuin Australiassa sanottaisiin, mun nimi on Olli Oosi Oval Groupista ja edustan tässä siis matkan fasilitaattoria, sikäli koko delegaatiota. Ja fasilitaattorin roolissa suurin osa meidän työstä, meidän yrityksen työstä keskittyy julkisen ja yksityisen sektorin niin kuin yhteistyömallien kehittämiseen ja tutkimiseen. Oikeastaan kysymys on siitä, miten julkinen valta hallitsee erilaisia resursseja erilaisissa niin kuin verkostoissa. Ja mä summeeraan ehkä niin kuin omasta näkökulmastani ensin hieman Australiaa, ja sitten mä lyhyesti summeeraan sen, mitä delegaation edustajat sanoivat keskusteluihin perustuen, sitten he täydentävät tai kiistävät ja minua siltä pohjalta. Valitettavasti mulla ei ole tässä yhtään sellaista matkakuvaa. Olemme katsomassa pingviinejä ja niin edelleen. Harkitsin kyllä. Muutama tämmöinen lähtökohta, jolla haluan vähän niin kuin itsekriittisesti haastaa tavallaan kenguruluokatilaisuuden otsikkoa, jota mä haluan tässä myöskin niin kuin pohdinnassa tuoda esiin. Oikeastaan Australian mallia ei oikeastaan ole olemassa. Lähinnä haluan tuoda sen esittää, niin kuin vaarallista aina miettiä niin kuin erilaisia mallikäsitteen kautta, koska kyse on niin kuin pitkällisestä historiallisesta kehityksestä erilaisten kerrostumien kautta. Australian malli ei ole markkinamalli, senkin kuulen usein sanottavan australialaisesta tässä työllisyyspalveluyhteydessä. He itse käyttävät termiä kvasimarkkina, joka johtuu siitä, että julkinen sektori määrittää sen markkinan ja hankkii palveluita, jolloin se ei ole avoin markkina, vaan se on kvasimarkkina. He ei koskaan puhu itse markkinasta, vaan kvasimarkkinasta. Ja sitten tämmöinen kysymys, onko Australian malli vaikuttavampi kuin Suomi, ei oikeastaan lähtökohta, Suomen malli. Koettakaapa selittää Suomen malli työllisyyspalvelussa englanniksi ulkopuoliselle 20 minuutissa. Niin siinä tiedätte tavallaan myöskin, mikä tekee tavallaan sitä mallien vertailusta vaikea. Näistä lähtökohdista mä koitan poimia täältä niin kuin sellaisia olennaisia asioita. Tietyt erityispiirteet estää asioiden niin kuin siirtämistä oppimista suoraan. Australiassa on 26 vuotta jatkunut talouskasvu, ei lamaa, ei finanssikriisiä. Se on Euroopan kokoinen liittovaltio, jossa on uudisraivaaja mentaliteetti. Ihmiset ovat tottuneet muuttamaan työn perässä. On aivan tavallista, että työn perässä muutetaan Espanjan auringonrannikolta Suomeen, siis maantieteellisen etäisyyden niin kuin kontekstissa, jolloin tavallaan se asettaa niin kuin tiettyjä niin kuin semmoisia reunaehtoja, että mitä täytyy pitää mielessä. Julkisen sektorin korkea palkkataso on siellä semmoinen omanlaisensa erityispiirre, joka varmaan niin kuin heijastuu myöskin näihin tiettyihin uudistuksiin. Ja niin kuin sosiaaliturvataso ja kesto menemättä niin kuin yksityiskohtiin on niin kuin Suomea alhaisempi, lyhyempi, heikompi. Ja sitten tietysti koko tämä niin kuin maahanmuuton peruskysymys, Australian maa, minne ihmisiä on aikojen saatossa virrannut ja halunnut virrata, ja heillä on tiukka kriteeristö siinä, ketkä sieltä saavat työlupia, oleskelulupia, ja niillä on aika kova hinta, 7000 euroa maksaa työlupaa ja niin edelleen, ja tämän tyyppisiä asioita, jotka määrittää tavallaan sitä, niin kuin, sitä maata, jota me on huomioitava, kun me mietitään, että mitä siitä on opittavissa. Me ollaan myös edellä jossain meidän mielestä. Yksi on ainakin se, että siis työttömyysuhan alaisten henkilöiden ne palvelut ja instrumentit, ne on niin kuin meillä pitkälle kehittyneitä. Meillä on aika tiivis yhteistyö niin kuin työnantajien kanssa eri muodoissa, eri tasoilla, erilaiset rakenteet siihen. Meillä on myöskin ainakin vahva visio palvelujen digitalisaatiosta ja digitaalinen infrastruktuuri. Australia on niin iso maa, että siellä ei ole sellaista laajakaistaverkkoa esimerkiksi sun meillä. Että työttömille työnhakijoille, jotka hakevat töitä, niin valttikortti on se, että tarjolla on ilmainen internetyhteys. Ja se on tietysti asia, mikä meillä on selkeä vahvuus. Meillä se infra on olemassa ja palvelut on lähtökohtaisesti aika digitaalisia ja digitaalinen lukutaito on korkealla tasolla. Meillä on myöskin hyviä niin lyhytkestoisen osaamisen kehittämistä ja sen kytkemistä työllisyys- ja elinkeino
elinkeinopolitiikka. Tietysti koko tämä yrittäjyys, yrittäjyyden vaaliminen työllistymisen vaihtoehtona, työllistymisen niin kuin näkökulmana, yrittäjyys, koko startup-skene, niin ne on semmoisia niin kuin meidän vahvuuksia, mitkä selkeästi jotenkin nousi tuolla reissulla ja kun käytiin sitä läpi ja huomattiin, että että koko tämä kulttuuri tämän yrittäjyyden ja alkavan yrittäjyyden edistämisessä on ihan erilainen. Näistä lähtökohdista, niin tuossa on oikeastaan sitten Australian malli, jos sitä sanaa voisi sanoa, eli Australian julkinen sektori, liittovaltio, johtaa markkinaa, ohjaa tuota asiakkaat ja tietyllä tavalla omistaa ne keskeiset sopimukset. Siellä on 4 liittovaltion osastoa, saatan oikoa matkaraportissa ja tässä esityksessä vahingossa puhumalla ministeriöstä. Mutta sosiaaliasioiden ministeriö, jossa on oma ohjelmansa, vaikeammin työllistyneille osatyökykyisille. Sitten meillä on valtioneuvoston kanslia tai pääministerin kabinetti, jossa on omat tietyt ohjelmansa. Ja sitten meillä on työllisyysasioiden ja pienyrittäjyyden osasto, jolla on omat ohjelmansa. Ja noin tuossa violetilla laatikolla olevat on kaikki ulkoistettuja ohjelmia, pitkiä ulkoistettuja ohjelmia, jotka hankitaan markkinoilta. Ja sitten tuolla vasemmassa alanurkassa on Department of Human Services, ja heillä on sitten sellainen brändi kuin Centrelink. Se olisi vähän niin kuin Kela. Kela, joka tekee asiakkaiden palvelutarpeen arvion karkealla tasolla ja sen varmistaisi, että onko hänellä oikeutta niihin sosiaali- ja työttömyysturvaetuuksiin, joka toimii, heilläkin on eri puolilla Australiaa 350 toimistoa ja ihmisiä paljon töissä, jotka arvioi sen asiakkaan oikeudellisuuden ja ohjaa sitten asiakkaita eri ohjelmiin. Ja sitten on tavallaan se palvelutuotannon sektori, jossa on se vähän yli 200 tuottajaa, 30 000 henkilöstöä, 3000 sijaintia eri puolilla Australiaa, että missä se sektori toimii. Ja he tekevät sitten tietysti niin kuin kiinteätä yhteistyötä terveyspalveluihin, joita on siellä tietysti niin kuin, liittovaltiotasoisia sekä sitten yksityisiä. Sitten tekee tietysti niin kuin paikallisiin yhteisöihin, kaupunkeihin niin edelleen, sekä työnantaja- ja välittäjäorganisaatioihin. Ja oikeastaan se, mihin me paljon oppia haettiin, oli se toi keskellä oleva harmaa laatikko, että mitä ne on ne hallinnan tavat ja minkälaisia asioita siellä on. Eli siinä niin kysymyksessä silloin, miten sä kehität ja rakennat sitä markkinaa, minkälaiset niin kuin sopimushallinnan mekanismit sinulla on, minkälaiset niin kuin eri palvelutuotteen suorituskyvyn ja laadun seurannan välineet on käytössä ja niin edelleen. Ja näillä eri osastoja, niin voi sanoa, että siellä on vähän erilaisia tavallaan niin kuin järjestämistapoja käytössä. Että siinä, missä meidän niin kuin pääfokus keskittyy tänne työllisyysohjelmiin, erityisesti tuohon ensimmäiseen Job Activeen, niin siellä on käytössä niin kuin tulosperusteinen ostaminen pitkäkestoisesti 5 vuoden sopimuskausilla, jossa suurin osa rahavirrasta kulkeutuu ikään kuin sen mukaan, että jos saadaan ihmisiä pysymään työssä. Ja se on tarjouskilpailuun perustuva prosessi. Sitten meillä on tuossa vaikka Community Development Program, joka on tuossa keskellä, joka on tällainen niin kuin Australian niiden kaikista syrjäisimpien tai etäisimpien alueiden ohjelma, jossa on taas vähän niin kuin omanlaisensa hankinnan tapa, jossa se perustuu tämmöisiin niin kuin kumppanuussopimuksiin. Ja sitten meillä on oikeastaan lisensointijärjestelmä tuossa osatyökykyisten ohjelmassa käytännössä. Voi olla erilaisia tavallaan niitä ikään kuin sopimusmalleja tuolla käytössä. Ja ehkä selkeyden vuoksi sanoin sen, että australialaiset, jotka on tunnettu myös allianssimallistaan, soveltavat allianssimallia, mutta vain ja ainoastaan rakennussektorilla. Eli 20 vuoden aikana he eivät ole soveltaneet allianssimallia hyvinvointipalveluissa kertaakaan. Jos heitä kysyy allianssimallista, niin he ymmärtävät sen tarkoittavan vain niin kuin yhteisrahoitteisia kumppanuussopimuksilla rakennettuja ohjelmakokonaisuuksia.
Nämä kaikki on hyvin liittovaltiovetoisia. Australia on sillä tavalla liittovaltiovetoinen maa, mutta omilla osavaltioilla voi olla omia ohjelmiaan, jotka täydentävät näitä. Heillä voi olla osavaltiotasoisia ja isommalla kaupungeilla voi olla kaupunkitasoisia. Ja sitten niitä yleensä ne kohderyhmät on aina vähän erilaiset, että siinä ei ole. Ja tavallaan se, jos ajattelisi Australian mallia, niin se on tapa ohjelmoilla laajoja markkinoilta hankittavia palveluohjelmia. Se on oikeastaan se malli. Ja niissä se hankinnan tapa tosiaan saattaa vaihdella. Ja niissä ehkä tiettynä yhtäläisyytenä on ollut niin kuin tulosperusteisen ostamisen painotus. Tyypillinen harhaluulo on se, että australialaiset maksaa vain tulokset, se ei pidä paikkansa suunnilleen ohjelmasta riippuen 40-50% maksuista muodostuu tulosperusteista maksuista ja muut muodostuu jostakin muusta. Et sen ehkä haluan oikaista. Ja tuossa on National Employment Service Association eli NESA, heiltä luvan kanssa varastettu kalvo heidän pääasiallisista ohjelmista ja hän näkee sitä kokonaismäärää ja miten ne tavallaan ohjelmat jakautuu sitten eri puolille Australiaa. Ja tuossa toi Job Active, joka on vaalea sinisenä tuossa vasemmassa yläkulmassa, on sen, voisiko sanoa pääasiallinen työllisyyspalveluohjelma, ikään kuin mainstream, joka meillä sitten vastaisi jollakin tavalla ikään kuin työn välityksen niin kuin peruspalvelua. Muutama ehkä tausta lyhyesti, en käytä näitä pidemmästi, näitä on sitten matkaraportissa tässä esityksessä, jotka jaetaan teille ja siellä on sitten semmoinen taustapaperikin kuin Australia through Finnish Lenses, mutta se käy tuosta ilmi, että jos katsoo, että kuinka iso osa prosenttiosuus bruttokansantuotteesta menee erityyppisiin työllistämistoimenpiteisiin, niin Suomessa tuo vaaleasininen palkki on koulutuspalvelut ja Australiassa se on tuo tummansininen palkki. Ja tämä kertoo vaan siis siitä, että Australiassa, jossa on samantyyppistä niin kuin perinnettä koulutukseen kuin Suomessa tai muissa Pohjoismaissa, että se on semmoinen anglosaksinen maa. Australialaiselle tehokkuusargumentti on ollut tärkeä niissä heidän tavallaan, että miksi he lähti tähän, miksi tähän lähdettiin tähän niin kuin tietyllä tuolla markkinoilta hankittavaan palveluun, joka johti vuonna 1998 sitten kokonaisulkoistukseen sillä tavalla, että julkinen työnvälitys laitettiin kilpailemaan yksityisen kanssa, jonka jälkeen julkisen työnvälityksen tuotantoyksiköt sitten ostettiin yrityskaupoilla lopulta pois markkinoilta. Ja se tehokkuusargumentti näkyy oikeastaan tuossa, että nämä datat on sen takia vanhoja, että se steppi tehtiin 98. Silloin sitä on tutkittu ja sen jälkeen he ei ole ihan kauheasti sitä tietyllä tavalla niin kuin tutkinut, koska sitten on sillä polulla menty. Vastaavaa ei ihan Suomesta ole vastaavaa dataa. Ja tavallaan, että onko tämä niin kuin vaikuttava vai ei, niin he on niin kuin ikään kuin katsoneet sitä asiaa niin, että tietyllä tavalla sen taitekohdan jälkeen ei ole sellaista vertailututkimusta vaihtoehtojen välillä, vaan ne onkin enemmänkin eri ohjelmien tai palveluiden. Ja koska se on tehokasta, niin he on ainakin ajatelleet niin, että jossain määrin ne kustannusvaikuttavuuteen on niin kuin skaalautunut ne asiat. Muutama muu asia ehkä niistä ulkoistuksista on vielä niin kuin hyvä sanoa, että vaikka on saatu suunnilleen samaa vaikuttavuutta huomattavasti pienemmillä kustannuksilla, jos sen arkikielelle pukisi, niin siellä on joitakin asioita taustalla. Toisaalta osa sillä on selittynyt julkisen sektorin merkittävillä palkkakustannuksilla, mutta myös sillä tehokkuudella. Ja sitten toinen asia on myöskin ollut tämmöinen arvoperustainen näkökulma, eli siellä on koko ajan eletty pienenevien budjettien aikakautta, että siellä on myöskin sitä taustalla. No sitten summeeraan lyhyesti, että minkälaisia asioita meidän delegaatio sieltä keskusteli, niin jos ajattelin, kun markkinoiden rakentamista ja vuoropuhelua, niin mitä sieltä on opittavissa, niin se tahdonmuodostus, tämä on yhteinen tahdonmuodostus, tähän suuntaan ollaan menossa ja näin me halutaan niitä markkinoita rakentaa, ja ohjelmaperustainen ostaminen, että sulla on laajoja ohjelmia. Australialaisethan sanoo, että 5 vuotta on tosi lyhyt sopimuskausi, ja taas suomalaisessa kontekstissa se olisi aika pitkä. Lainsäädännön mahdollistavuus, eli siellä tavallaan ikään kuin lainsäädäntö on kirjoitettu aika vähän niitä palveluita, ja se
tietyllä tavalla niin palveluspeksaus tehdään sitten, kun ostetaan, niin guidelines-tasolla tai periaatteiden tasolla, joka mahdollistaa sen, että sen ei tarvitse mennä aina niin kuin lainsäädäntöprosessin kautta, vaan sitä voi joustavammin reagoida. Työllisyys-, terveys- ja sosiaalipalvelujen yhdistämisen tärkeys on ollut yksi asia, mikä siellä on ollut oleellista huomattu. Markkinavuoropuheluun he ovat olleet aina hirvittävän systemaattiset rakenteet eri tasoilla, sekä niin kuin se on kuin poliisitaso, sitten kun tehdään laajoja ostoja, hankintoja, mutta sitten ihan niin kuin työryhmätaso, työryhmät, miten sä ratkaiset niin kuin käytännön yksittäisiä asioita, todella systemaattiset niin kuin prosessit siihen. Sitten niin kuin tavat riskien niin kuin vähentämiseen puolin ja toisin. Ja varsinkin niin tietysti tavallaan siinä vaiheessa, kun lähdetään laajemmin hankkimaan jotain markkinoilta, niin tavallaan semmoista miettii, että miten sä ikään kuin lievennät sitä riskiä varsinkin pienemmille yrityksille osallistua. Heillä on vaikka tämmöinen transition payments-käytäntö siinä, jossa muutosvaiheessa maksetaan enemmän ennalta ja niin edelleen. Asiakkaan valinnanvapaus ei ole Australian kokemusten valossa kovinkaan hyödyllistä. Se on tavallaan niin kuin tuossa noissa pääohjelmissa osittain mukana, että tietyllä tavalla siinä julkinen valta siinä asiakasohjaushetkellä tarjoaa niitä mahdollisuuksia valintaan, mutta he on kokenut, että se ei sinänsä usein tuo kovin merkittävää lisäarvoa siihen työhön. Ja sitten tavallaan niin kolmannen ja tämmöisen niin non-profit-sektorin rooli, joka oli aika selkeästi tietyllä tavalla mietitty. Ja tuossa kun puhut tuosta palvelutuottajista, niin suunnilleen puolet niistä, vaikka ne on jollakin tavalla omistaa myös jokin organisaatio, jolla on yhteiskunnallisia tavoitteita tai niin edelleen, että se rajapinta on siellä. Siellä vähän erilainen kuin suomalaisessa kontekstissa. Ja sitten on tavallaan ihan tämmöisiä hankkimisen ja sopimushankintaan liittyviä kysymyksiä. Tietyllä tavalla niin kuin, siinä keskustelussa meillä on se asiakasohjauksen, niin kuin asiakkaiden profiilointi ja palvelutarpeen ensimmäinen arviointi, se pitää olla julkisella taholla ja julkisen tahon tekemään. Ja tietysti suomalaisessa kontekstissa mahdollisimman digitaalinen ja se sama, mikä niin kuin meillä on ollut suomalaisessa keskustelussa, niin australialaisilla on. Sitten se vahva tulosperustein suorituskyvyn seuranta on edellytys, halutaan tavallaan siirtyä kohti tämmöistä black box-hankintaa, jolla tarkoittaa sitä, että annetaan enemmän vapauksia palvelun tuotteelle ratkaista sitten niitä tai tehdä niitä toimenpiteitä paikallisissa konteksteissa. Sitten niin sopimushallinnan responsiivisuus on yksi asia, tietysti kun Australian tapauksessa pitkät sopimuskaudet ja ne on aika semmoisia. Voisiko sanoa, sopimusehdoltaankin kohtuullisen tiukkoja sopimuksia, niissä on merkittäviä vaikka liiketoiminnan uudelleenjakoja tai markkinaosuuden uudelleenjakoja, joita julkinen valta sitten tekee suorituskyvyn perusteella. Eli ne pärjäävät, jotka saavat ihmisiä pidettyä töissä 3 kuukautta, sanotaanko nyt näin. Niin vastaavasti sitten, jos työmarkkinat muuttuu, niin siinä sopimushallinnassa on hyviä neuvottelun käytäntöjä kehitelty viime aikoina. Sitten heillä on myös ehkä niin kuin omana, mitä he itse nostivat, Employment Fund, jota siinä matkaraportissa vähän kuvataan, mutta idea siitä, että palvelutuottajilla on käytössä vähän tämmöinen asiakastili, josta voidaan sitten ikään kuin hankkia asiakkaiden työllistymisen esteiden poistamiseen liittyviä yksittäisiä asioita. Ne voivat olla aina niin kuin hammaslääkäripalveluista monenlaisiin palveluihin. Mutta siis tavallaan sitä, että sulla on niin kuin tietyllä tavalla flexible pool of funds, jos näin sanoo, käytössäsi, joka on niin kuin henkilökohtainen budjetti, mutta se ei ole sillä ihmisellä, vaan se on itse asiassa sillä palvelun tuottajalla. Se oli hirveän kiinnostava. Valvonnan riskiperusteisuus oli yksi asia, ettei hukuteta koko systeemiä byrokratiaa, vaan tehdään se riskiperusteisesti. Ja sitten tietysti suomalaisen kontekstiin kiinnostava, heillä on se maantieteellinen kattavuus, mitä he hankkii. Niin kuin näitte tuon esittelyn ohjelmia, niin siinä oli koko Australia katettuna eri tavoin ja siellä on erilaisia painokertoimia hankinnoissa sitten syrjäalueille ja muille ja niin edelleen. Että tavallaan se idea, että me katetaan tämä hyvin laaja,
laaja ja harvaan asuttu maa. Et siinä ehkä niin lyhykäisyydessään, en tiedä miten Antti sun oppitunnin kävi, mutta niin toivon, että ainakin joitakin. Ja toivon, että delegaatio sitten osallistuu keskustelussa ja täydentää näitä. Et ne oli ehkä semmoinen tiivistelmä niistä ydinkohdista. Olli Oosi, Oval Group. Kiitoksia. Tämä oli hyvä. Minä ainakin luulen viisastuneen ihan merkittävästi kyllä. Että kiitoksia tästä. Meillä on sitten seuraava yritysedustaja tältä samalta reissulta. Anu Ahokas, ole hyvä. Sä saat tulla esittelemään hienoja luontokuviasi. Kerrottakoon, että tämä Australian reissu ei ollut toimitusjohtaja Anu Ahokkaalle ollenkaan turha. Hän sai sieltä lisää tällaista momentumia urakehitykseensä. Hänestä tuli koko StaffPoint-konsernin toimitusjohtaja. Kannattaa käydä vähän ekskursiolla. Ehdottomasti näin. Kiitos tästä. Äskeisessä kuultiin sitten Nesa-niminen. Mä ymmärrän, että hän vähän avaat. Ilman mä en muuta. Tunne muuta kuin tämän ESAn, joo, eli Euroopan avaruusjärjestö, mutta siitä ei vissiin tässä ole. Tämä on vähän arkisempaa. Hyvä. Hei, tervehdys. Greetings from down under. Eli meitä oli useampi palveluntuottaja tuolla matkalla mukana. Eli itse edustan tosissaan StaffPoint-konsernia, joka on tietenkin yksi Suomen merkittävimpiä työnantajia. Meillä on 12 000 omaa työntekijää ja sen lisäksi meidän konserniin kuuluu Springhouse, joka on yksi suurimpia palveluntuottajia työvoimapalveluissa. Ja ollaan ilolla osallistuttu tähän kasvupalveludialogiin, joka Suomessa on meneillään. Ja meidän lisäksi matkalla oli mukana Arfman Consult, Saranen Consulting ja valmennuskeskus Public. Eli hyvä kattaus, isoja suomalaisia palveluntuottajia. Ja suosittelen kyllä muillekin palveluntuottajille, jos tällaisia mahdollisuuksia tulee, niin lähtemään mukaan reissuun tulevaisuudessa. Et se oli mahtava oppimatka ehdottomasti. Tämä Australia oli mulle monella tapaa pysäyttävä reissu. Siellä tapahtui monenlaisia ihmeitä omassa ajattelussa ja heräs monia oivalluksia. Mä en esimerkiksi tiennyt, että Australiassa asustaa tällainen pikkupingviinien lajike. Eli kun tietenkin Olli oli rakentanut meille tiukan ohjelman, kun oltiin virkamiesten kanssa liikkeellä, niin sit viimeisenä iltana piti ravata kaikki nähtävyydet läpi ja silloin käytiin sit tutustumassa St. Kilda rantaa ja sieltä löytyi pikkupingviinejä. Mun mielestä ajatuksena se, että Australiassa on pingviinejä, niin se kuvasi hyvin tätä reissua. Se oli täynnä pieniä oivalluksia, se matka. Ja ehkä mä toivoisin meille kaikille tämmöistä uteliaisuutta ja ehkä sellaista lapsen avarakatseisuutta, kun tehdään tätä kasvupalvelu-uudistusta Suomessakin, että uskalletaan löytää uusia asioita ja ideoida niitä yhdessä. Mutta matkalla heräsin myös huomaamaan, että joskus täytyy mennä kauas nähdäkseen lähelle. Et kyllä meillä Suomessa moni asia on tosi hienosti, niin kuin Olli tuossa puheenvuorossa sanoikin. Ja sen tähden musta onkin keskeistä ymmärtää, että se ei todellakaan olla käyty Australiassa hakemassa ikään kuin mallia, jonka tuomme Suomeen, niin kuin Ollikin hyvin otti esiin, vaan voidaan me hakea sieltä vähän kengurunloikkaa meidän tulevaan kasvupalvelu-uudistukseen, ottaa ne kivat pienet australialaiset twistit mukaan ja ehkä vähän kiihdyttää sitä omaa palvelukehitystämme. Australiassa toisaan markkina on yksityistetty jo vuonna 1998, eli se on pitkä kehityskaari, ja niin kuin Olli sanoi, niin se on tämmöinen eräänlainen sekamalli, eli se ei tosiaankaan tarkoita sitä, että kaikki työvoimapalvelut tuotettaisiin yksityisellä sektorilla. Vaan siellä on julkisella sektorilla merkittävä rooli siinä asiakkaan ensikohtaamisessa ja palvelutarpeen arvioinnissa. Ja mä toivoisinkin, että olisi sellainen näkökulma, joka meillä säilyy jatkossa myös kasvupalveluissa. Mä näen, että siitä on kovasti etua, että julkinen sektori hoitaa sen asiakkaan palvelutarpeen kartoittamisen ja ohjaa sitten palveluihin eteenpäin. Koska jos näin ei toimita, niin se saattaa johtaa eräänlaiseen kirsikoiden syömiseen kakun päältä tai kerman kuorintaan. Kaikki tunnetaan nämä termit.
Ja varsinkin silloin, jos mennään kohti tulosperusteista maksamista, niin tämä korostuu. Olli kertoi tuossa, että meidän työmarkkinamalli on monella tapaa hyvin erilainen kuin Australiassa. Australian malli on toisistaan paljon joustavampi. Siellä työn vastaanottaminen on tehty ehkä hiukan kannustavammaksi ja ihmiset on todella valmiita muuttamaan pitkienkin matkojen päästä ottaakseen vastaan töitä. Ja nyt kun puhutaan tulosperusteisesta maksamisesta, niin palvelun tuottajan näkökulmasta toivoisimme, että tämä tietenkin huomioidaan, kun tehdään näitä uudistuksia. Eli se tietenkin hankaloittaa meidän työtä siltä osin, että voi olla, että työnhakijoiden työllistäminen Suomessa ei ole ihan yhtä helppoa kuin se on esimerkiksi australialaisilla työmarkkinoilla. Yksi näkökulma on myös se, että tämä on ollut pitkä kaari, missä tämä australialainen malli on rakentunut. Eli sitä tulosperusteisuuden painoarvoa on lisätty vähitellen. Kun siellä käynnistyi ensimmäinen tällainen isompi ohjelmakausi, jonka nimi oli Job Network, niin siinä vaiheessa tämä tulosperusteisuuden osuus oli 25% tästä kokonaispalkkiomallista. Ja niin kuin Olli kertoi, niin nyt se vaihtelee siellä 40-50% tietämillä. Eli on hyvä huomioida tämäkin, että Suomessa kun siirrytään kohti tulosperusteista maksamista, niin se pitäisi tehdä porrastetusti niin, että markkinoilla on palveluntuottajia, joilla on kykyä kantaa sitä riskiä ja palveluntuottajia, jotka sitten on halukkaita toimimaan myös siinä kontekstissa. Yksi sellainen näkökulma, mikä Australiassa tuli myös esiin ja mistä palveluntuottajat puhuivat, niin näissä heidän tulosperusteisissa ohjelmissa on myös tämmöisiä front paymentseja palveluntuottajille, joka tarkoittaa sitä, että palveluntuottaja saa ikään kuin jonkin verran etukäteen kassavirtaa, vaikka niitä tuloksia ei ole vielä syntynyt. On hyvä muistaa, että suomalainen työvoimapalvelu markkina on verrattain pieni ja isoimmat toimijatkin täällä on aika pieniä. Eli se palveluntuottajien kyky kantaa sitä riskiä noin niin kuin ihan kassavirtanäkökulmastakin on rajallinen. Eli tämä pitää huomioida kyllä suunnittelussa. Australiassa on paljon tätä keskitettyä hankkimista, eli tämä Job Active ohjelma esimerkiksi hankitaan ministeriön taholta. Ja nyt Suomessa meillä on tulossa verrattain fragmentoitunut malli maakuntauudistuksen ja yhden kuntayhtymän muodossa. Ja mä toivonkin, että tähän löytyy sitten hyvää ohjausta joko TEMin taholta tai sitten ehkä lisäksi näiltä suurimmilta työmarkkina-alueilta. Eli toivoisin todella, että tehdään sitten maakuntarajat ja kuntayhtymän rajat ylittävää yhteistä hankintaa, koska miksi kasvupalvelu-uudistus tehdään, niin sen tähden, että löydettäisiin nopeammin osaajia meidän yrityksiin ja pystyttäisiin sitten myös luomaan tätä uudenlaista osaamista. Eli tämähän on tietenkin keskeinen asia. Tietenkin palveluntuottajat piti hienona Australian mallissa näitä pitkiä sopimuksia ja isoja asiakasvolyymeja, jotka näihin hankintoihin liittyivät. Black box, tämä mun black box on aika valoisa. Ja mä toivonkin, että tämä haastaa sitä meidän jokaisen ajattelua miettimään, että se black box voi olla minkälainen tahansa sieltä sisäpuolelta. Eli Australiassa palveluntuottajilla on verrattain vapaat kädet päättää, mitä se palvelu pitää sisällään ja minkälaiset asiantuntijaresurssit sitä palvelua tuottavat. Ja ehkä palveluntuottajan näkökulmasta on kuullut, että esimerkiksi kotoutumiskoulutukseen nyt harkitaan tällaista tulosperusteisuutta, niin kannattaisi miettiä sitä, että ainakin niin kauan kuin OPH on OPS, sitä säätelee aika vahvasti, että mitä siellä voi tehdä, niin sopiiko se tulosperusteisuus tämän tyyppiseen palveluun. Että on hienoa, että tavoitellaan tätä tulosperusteisuutta, mutta sitten täytyy rohkeasti antaa palveluntuottajille vapaat kädet myös tehdä sitä omalla tavallaan. Ja jotta syntyisi innovaatioita, niin pitää olla riittävän isot volyymit, niin kuin australialaisessa hankinnassa on. Että voidaan tehdä skaalautuvia palveluinnovaatioita ja kehittää pitkän kaavan mukaan niitä omia palveluita, eli useamman vuoden ajan.
Australiassa oli jännittävää myös tämä tähtijärjestelmä. Eli siellä on tämmöinen star rating-järjestelmä, jolla arvioidaan palvelun tuottajia suhteessa toisiinsa. Ja oikeastaan se, mikä siinä on keskeistä, niin siis se perustuu tämmöiselle regressiomallille. Eli regressiomallin mukaan lasketaan tämä tähtiluokitus palvelun tuottajalle. Eli se, joka saa parhaiten työllistettyä näitä työnhakijoita, niin se saa jatkossa sitten myös eniten itselleen asiakkaita. Eli se on myös niin kuin hankinnan allokaation väline. Ja tämä oli mun mielestä erittäin, erittäin tervetullutta. Ja täytyy miettiä, että miten sitä voi soveltaa Suomeen, mutta se mitä se tarkoittaa varmasti, jos tämän tyyppiseen malliin mennään, että me tarvitaan aivan uudenlaista osaamista meidän hankintaan. Me tarvitaan dataosaamista, me tarvitaan tilastotieteilijöitä. Että tämä on myös asia, johon kannattaa herätä miettimään. Ja sitten markkinavuoropuhelusta haluaisin vielä sanoa sen verran, että kun hankitaan uusia asioita, niin voisi ajatella ehkä, että markkinavuoropuheludialogi voisi olla semmoinen vähän osallistavampi, että esimerkiksi ensin vähän laitetaan alustavaa tarjouspyyntöä ulos ja sen jälkeen jutustellaan siitä ja sen jälkeen vasta lopullista tarjouspyyntöä, että tässä vaiheessa kun nyt luodaan uusia innovatiivisia palveluja, niin pitää myös miettiä sitten, että kuinka hankitaan niitä. Hei, mun ihanat pingviinit ja The Perfect Match. Eli tosissaan Olli kertokin, että Australiassa on käytössä tämä profilointiväline, eli tämmöinen JCI, eli Job Seekers Classification Instrument. Ja se oli loppujen lopuksi aika keponen verrattuna niihin moniin välineisiin, mitä meillä on jo käytössä. Muistetaan, että meillähän on esimerkiksi tämä hieno, jonka nimi on muistaakseni Paula, joka ennakoi hyvin pitkäaikaistyöttömyyttä. Eli otetaan meidän hyvät opit jo käyttöön ja sen lisäksi kehitetään lisää näitä digitaalisia välineitä. Mutta kuitenkin muistetaan, että meillä on paljon työnhakija-asiakkaita, jotka ei osaa käyttää digitaalisia välineitä ja tarvii sitten tähän kartoitusvaiheeseenkin ihan kasvokkaista kohtaamista. Mutta se, mitä Australiassa näihin ikään kuin eri profiilin työnhakijoihin liittyy, niin niihin liittyy se, että niistä maksettiin eri tavalla. Eli jos sulla oli tämmöinen job ready profiilin omaava henkilö, niin siitä saatava palkkiosumma oli pienempi kuin sitten sellaisen henkilön, jolla esimerkiksi oli tällaisia ammatillisia tai muita haasteita. Eli tämä on semmoinen, mikä kannattaisi tietenkin meidänkin huomioida meidän kasvupalvelu-uudistuksessa, että eri kohderyhmät tarvitsee eri määrän tekemistä työllistyäkseen. Mielenkiintoinen oli tämä Fund-ajatus, jota Ollikin tuossa sivusi. Nyt kun meillä on tavoitteena kasvupalveluihin saada näitä sote-palveluja mukaan ja ikään kuin vastata paremmin siihen työnhakijan tarpeeseen, niin mun mielestä tätä fundia, henkilökohtaista fundia kannattaisi lähteä pohtimaan, että voisiko tätä sitten soveltaa meidän tulosperusteisissa kasvupalveluissa. Mitäs jos palvelun tuottaja sen lisäksi, että saisi sitä tulosperusteista palkkiota, niin voisikin hankkia tälle työnhakija-asiakkaalle esimerkiksi lääkäripalvelua, jos hän sitä tarvitsee, tai jotain lyhytkoulutusta, jos se on vaikka se tae siihen työllistymiseen, tai kenties toisen asteen ammatillisen tutkinnon osan. Eli tämä voisi olla yksi ratkaisu siihen, miten yhdistetään jatkossa kasvupalvelut ja sote-palvelut. Ja näin ollen niin myös nämä haastavammat kohderyhmät tulisi huomattavasti mielenkiintoisemmiksi palveluntuottajien näkökulmasta tarjota näitä palveluita. Hei, Nesasta muutama sana vielä. Eli Australiassa tosissaan on tämmöinen palveluntuottajien yhdistys, eli palveluntuottajien etuja ja ikään kuin keskusteludialogia paikallisten viranomaisten kanssa käyvä yhdistys. Ja meillä Suomessahan tämän alan asioita on ajettu useamman yhdistyksen voimin. Meillä on esimerkiksi EK:n alla HPL, joka on ollut tosi aktiivinen, PALTA ja sivistystyönantajat. Ja sen lisäksi on ollut muutamia muita yhdistyksiä. Ja nyt uutena on perustettu myös yksi palveluntuottajien yhdistys ja sitten HPL on kutsunut myös nyt kaikkia palveluntuottajia koolle. Eli tavoitteena olisi kuitenkin sitten luoda Suomeen yksi yhdistys, joka lähtisi ajaa tämän alan asioita. Eli jos palveluntuottajista joku on kiinnostunut, niin rohkeasti yhteyttä HPL:ään ja Merru Tuliaraan. Eli meillä on siellä väliaikainen toimikunta tällä hetkellä pohtimassa, että mikä tämän yhdistyksen visio on, säännöt ja kuinka se tulee toimimaan. Ja nyt on sopiva aika vaikuttaa siihen sen yhdistyksen muodostumiseen.
Made in Finland. Minä olen sitä mieltä, että meidän tulevaisuuden kasvupalvelut on ehdottoman hieno vientituote. Ja nyt mä haastankin meidät kaikki yhdessä pohtivaan, että miten luodaan se niin kuin maailman paras työvoimapalvelu, tulevaisuuden kasvupalvelu, jossa yhdistyy sekä työnantajien että työnhakijoiden tarpeet. Suomalainen tarina alkaa unelmasta. Mä toivon, että me kaikki inspiroidutaan yhdessä näistä meidän kasvupalveluista ja uskalletaan unelmoida. Haastetaan toisiamme ja kuunnellaan sitä meidän loppuasiakasta, on se sitten työnantaja tai työnhakija. Tulevaisuus on niiden, jotka uskaltaa unelmoida, ja niiden, jotka on riittävän rohkeita elääkseen unelmansa todeksi. Kiitos. Anu Ahokas, kiitos. Olipas tunteisiin vetoava esitys. Se on hyvä. Seuraavaksi saadaan hallitusneuvos Tiina Korhonen tänne lauteille kertomaan siitä, että mitä TEM mahdollisesti havainnoi siellä pingviinien ja muiden seassa. Ole hyvä. Kiitos. Tunteisiin vetoavan puheenvuoron jälkeen vuorossa virkamiespuheenvuoro sitten. Eli tässä on tullut jo Olli Oosin ja Anu Ahokkaan puheenvuorossa paljon näitä Australian mallin yksityiskohtia. Mä keskityn tässä nyt ehkä nostamaan joitakin sellaisia pointteja, joita me voidaan mahdollisesti hyödyntää, kun me mietitään, minkälainen on tämä meidän Suomen malli. Ja yritän vielä tässä nyt kiinnittää niitä nimenomaan tähän maakunta- ja kasvupalvelukontekstiin. Ensimmäisenä nostaisin esille avoimuuden ja laajan osallistamisen uusien sopimuskausien suunnittelussa, mikä oli tosiaan siellä Australiassa sellainen kiinnostusta herättävä asia. Siellä on nyt tämä nykyinen sopimuskausi päättymässä 2020 ja siellä on jo asetettu tulevaa sopimuskautta varten asiantuntijaryhmä antamaan suosituksia hallitukselle siitä, että minkälainen tuleva työvoimapalveluiden malli voisi olla. Ja laajapohjainen asiantuntijaryhmä, joka koostuu niin työnantajista, palveluntuottajien kuin muiden intressitahojen edustajista sekä työmarkkinaekonomeisteista, pohtii sitten näitä suosituksiaan. Ja Australia on ottanut uuden kauden suunnittelussa huomioon erityisesti työn murroksen ja uudet teknologiat, joiden näkökulmasta sitten tätä uutta mallia suunnitellaan. Ja näiden Australian kokemusten perusteella nimenomaan tämä avoimuus ja vuoropuhelu ja yhteistyö on keinoja, joilla on mahdollista saada parempaa vaikuttavuutta ja parempia palveluja. Ja tässä mielessä, jos me ajatellaan Suomea ja mitä me voidaan Suomessa oppia, niin kun tulevat maakunnat sitten ryhtyvät kasvupalveluja järjestämään, niin minkälaisia strategisia valintoja ne siinä tekevät tässä järjestämisessä? Se on aika avainkysymys. Minkälaista yhteistyötä maakunta tekee sidosryhmien kanssa, minkälaista markkinavuoropuhelua, miten kunnat, suuret kaupungit osallistetaan, minkälaista on maakuntien keskinäinen yhteistyö. No, tässä on jo kuultu Australian hankintaprosessista ja sopimusten hallinnasta. Se oli todella vaikuttavaa, miten siihen oli panostettu. Ja edellisen kauden osalta niin tämä avoin hankintamenettely Job Active-mallin osalta, kaikkiaan 193 tarjoajaa osallistui siihen. Tarjousprosessi kesti 1,5 kuukautta ja ministeriössä, joka siis Australiassa vastaa tästä hankinnasta, keskitetysti 300 henkilöä hoiti tätä prosessia. Itse sopimusten hallinnasta vastaa 250 henkilöä. Ja tämä on niin kuin siinä mielessä, jos me ajatellaan, että Australiassa keskitetty malli tässä kohtaa, meille on tulossa 18 maakuntaa ja kuntayhtymä sitten, ja tässäkin asiassa niin kyllä se maakuntien keskinäinen yhteistyö ja vertaisoppiminen on varsin merkityksellistä. Hankintaosaamisen rooli tulee olemaan hyvin, hyvin keskeistä tulevissa maakunnissa, ja jos me ajatellaan tämänhetkistä tilannetta, ELY-keskuksissa
on varsin hyvää osaamista jo nykyisellään. Tätä osaamista halutaan vahvistaa, siihen on erilaisia toimenpiteitä ja myös tulevilla kasvupalvelupiloteilla voidaan tätä hankintaosaamista kehittää. Australiassa julkinen taho järjestäjänä ohjaa palveluntuottajia hyvin vahvasti erilaisin keinoin. Tulosperusteinen palkkiomalli, mistä tässä jo kuultiin, ja myös jatkuva arviointi ja seuranta eri tavoin, tähtiluokitus, laadun varmistus ja myös sitten hyvin yksityiskohtainen IT-järjestelmä. Kaikki ovat palveluntuottajien ohjauksen keinoja. Tästä tulosperusteisesta palkkiomallista, niin tämä on tietysti asia, jota me paljon mietitään myös tänne meidän tulevaan Suomen malliin. Se on tärkeä siinä mielessä, että se kannustaa palveluntuottajia tarjoamaan palveluja, jotka johtavat nimenomaan siihen haluttuun tulokseen. Ja tätä on jo meilläkin myös työvoimapalveluissa pilotoitu. Australian kokemusten perusteella tosiaan, tämä tuli myös Anunkin puheenvuorossa esiin, niin tähän tulosperusteiseen palkkiomalliin kannattaa siirtyä vaiheittain. Kun markkinoita rakennetaan, niin uusia toimijoita on helpompi saada mukaan, kun se tulosperusteisuuden osuus on alhaisempi ja myöhemmin sitä voidaan sitten kasvattaa. Kun me mietitään sitä, että minkälaisista tuloksista me haluamme maksaa ja minkälainen palkkio olisi sitten hyvä, niin meidän ehkä kannattaisi miettiä tätä vielä laajemmin niin, että se ottaisi huomioon työttömyydestä laajemmin aiheutuvat julkiset menot ja toisaalta sitten työllistymisestä seuraavat tuotot eri muodoissaan. Ja tämän tyyppisiä harjoituksia meillä on jo tehty esimerkiksi näissä SIP-hankkeissa, kun on arvioitu niihin liittyen tällaisia erilaisia palkkiokriteerejä. On myös mietittävä tarkkaan sitä, että mikä on se haluttu tulos. Australiassa hyvin vahvasti painottui nimenomaan tämä palkkatyöhön työllistyminen, mutta meillä Suomessa varmasti myös yritystoiminnan aloittaminen on ehdottomasti sellainen tulos, joita me haluamme saada aikaan. Ja myös sen pohtiminen, että kun me ajatellaan sitä työllistymistä, niin mikä merkitys on kestävällä työllistymisellä versus sitten nopealla työllistymisellä. Oikeuttaako tulospalkkioon esimerkiksi se, että henkilö on poissa työttömyysetuuden piiristä, vai pitäisikö esimerkiksi sillä, että minkälaisen tulotason hän saavuttaa työllistyessään olla merkitystä, kun arvioidaan sitä palkkion määräytymistä. No näihin emme suoraan saa vastauksia sieltä Australiasta, mutta me saamme sieltä ehkä ideoita ja ajatuksia, joiden pohjalta voimme sitten kehittää tätä omaa tulosperusteista palkkiomalliamme. Yksi havainto tähän liittyen oli myös se, että maksetaanko tuloksista per henkilö vai kenties laajemmin asiakasryhmittäin. Australian kokemusten tai havaintojen perusteella siitä, että tällaisen yksittäisen henkilön työllistymisestä maksettava tulospalkkio, sillä voi olla vaikutusta myös siellä asiakasvirran sisällä tapahtuvan, miten palveluja halutaan kohdentaa ja sitä kautta sitten vaikuttaa siihen kermankuorinta-ilmiöön. No, väljälainsäädäntö on täällä jo mainittukin, mutta toisaalta niin kääntöpuolen Australiassa näytti olevan varsin tiukat yksityiskohtaiset sopimusehdot ja erittäin runsas ohjeistus. Ja mielenkiintoinen havainto oli se, että myös palvelun tuottajat itse ovat toivoneet tätä tarkempaa ohjeistusta. Eli siellä on siitä alkuperäisestä black box-ajattelusta menty kyllä sitten säännellympään malliin, joskaan se ei tapahdu lainsäädännön kautta ja siitä se lainsäädäntöprosessi jää pois. No, Suomen osalta niin sääntelyn määrä ja taso on sellaisia asioita, joita meidän kannattaa harkita huolellisesti. Mahdollistavaa lainsäädäntöä on valmisteltu, kasvupalvelulaki on eduskunnassa, kasvupalvelun sisältölait ovat sinne toukokuussa menossa ja tavoitteena on jättää tuleville maakunnille tilaa siinä, minkälaiset kasvupalvelut alueiden, työnantajien, yritysten, työnhakijoiden tarpeisiin maakunnat haluavat järjestää palvelun tuottajille ja jättää tilaa nimenomaan näihin innovatiivisiin ratkaisuihin. Mutta samaan aikaan meidän on erittäin tärkeää varmistaa sitten se, että meillä on riittävä valtakunnallinen ja alueellinen yhdenmukaisuus ja myös sitten oikeusturva, erityisesti kun puhutaan työttömien palveluista. Ja tässä sopimukset tulevat olemaan hyvin keskeisessä roolissa myös sitten säädösten lisäksi.
tarpeetonta hallinnollista työtä, sellaista hallinnollista työtä, joka kuormittaa niin viranomaisia kuin palveluntuottajia, pitäisi välttää. Ja tässä tietysti hyvin toimivat IT-järjestelmät on erittäin keskeisessä roolissa. Asiakasohjauksesta on puhuttu. Siellä se on todella julkisen toimijan vastuulla ja sillä tavoin ehkä voi sanoa, että tämä Australian profilointi ja asiakasohjausmalli sisältää hyvin samankaltaisia elementtejä kuin Suomessa jo nykyisin. Ja myös meillä on käytössä profilointityökalu, joka ennustaa pitkäaikaistyöttömyyden riskiä varsin hyvin. Ja myös meillä, kuten Australiassa, on käytössä 3 palvelulinjaa, joiden perusteella asiakkaat sitten palvelutarpeen mukaan ohjautuu palveluihin. Erona on ehkä tässä nimenomaan se digitaalisuuden hyödyntäminen. Suomessa jo nykyisin valtaosa työnhakujaksoista alkaa verkon kautta ja myös siinä yhteydessä sitten asiakkaan palvelutarvetta kartoitetaan digitaalisesti. Ja tämä on tietysti sellainen asia, johon tulevaisuudessakin kannattaa panostaa, toteuttaa digitaalisia ratkaisuja ja samalla kuitenkin huomioiden ne asiakkaat, jotka sitä henkilökohtaista palvelua tarvitsevat jo siinä heti työnhaun alkaessa. Joustavat palvelut, palveluntuottajien käytettävissä rahoitusta asiakkaiden tarvitsemien monimuotoisten palvelujen hankintaan. Tämä on mielestäni yksi keskeisimmistä opeista Australiasta. Se, että palvelun tuottajille on siellä sopimuksin asetettu velvoitteita, jotka liittyy nimenomaan siihen palveluprosessiin, mutta palvelujen tarjoamisessa on sitä liikkumatilaa. Ja niin kuin tässä jo kuultiin, niin siellä on mahdollista yhdistää niin työvoima, koulutus, sosiaali kuin myös terveydenhuollon palvelut asiakkaan palvelutarpeeseen sopivaksi kokonaisuudeksi. Me ollaan tässä viimeisen parin vuoden aikana, kun niin maakunta, sote, kasvupalvelu-uudistusta on valmisteltu, puhuttu todella paljon rajapinnoista, siirrytty rajapinnoista puhumaan yhdyspinnoista ja mietitty sitä, että miten sovitetaan yhteen sitten niitä maakunnan sote-palveluja, joita sote-keskukset, maakunnan liikelaitokset tarjoaa sitten yhteen kasvupalvelujen kanssa. Ja tämä on ehkä sellainen tärkeä havainto, että nyt meidän olisi aika puhua nimenomaan siitä asiakkaasta, siitä, että miten se asiakas saa ne yhteensovitetut palvelut. Ja tässä mielessä se, että Australiassa tässä on onnistuttu. Myös tämä palvelun tuottajien käytettävissä oleva rahoitus on tosiaan erittäin mielenkiintoinen ja ehkä meidänkin olisi aika miettiä sitten jonkin ajan kuluttua sitä, että voisiko tulevissa kasvupalveluissa olla myös tällaista henkilökohtaisen budjetin ajatusta, jota jo sote-palvelujen puolelle ollaan tuomassa. Ylipäänsä tätä kasvupalvelu-sote-palvelujen yhteensovittamista on tarkoitus kokeilla näissä tulevissa kasvupalvelupiloteissa ja myös hallitus on kehysriihipäätöksissään ottanut tämän palvelujen joustavan yhteensovituksen yhdeksi keskeiseksi teemakseen. Australia on suuri ja harvaan asuttu maa ja yksi havainto on tosiaan sieltä se, että ulkoistetuilla palveluilla on mahdollista turvata palvelujen alueellinen saatavuus myös tuonkin kokoisessa maassa. Ja tämä on tietysti ihan mielenkiintoinen oppi myös täällä Suomessa pohdittavaksi. Olennaista tässäkin asiassa on jälleen kerran se hankintaosaaminen ja maakuntien kannattaa varmasti tässäkin asiassa tehdä yhteistyötä. Viimeisenä asiana otan tuosta esiin tämän työttömän työnhakijan velvoitteet aktiivisuuteen. Meillä on Suomessa viime kuukausina keskusteltu varsin paljon aktiivimallista ja työ- ja elinkeinoministeriössä valmistelussa olleesta omatoimisen työnhaun mallista. Myös Australiassa on niin sanottu aktiivimalli, eli tällainen vuosittainen aktiivisuusvelvoite, jossa se tuntimäärä vaihtelee 390–650 tuntiin 25 viikon ajan, eli 15–25 tuntia viikossa on tämä aktiivisuusvelvoite, joka sitten vähenee, kun mennään sinne ikäryhmissä ylöspäin. Mutta tämän lisäksi Australiassa on myös velvoite määrälliseen työnhakuun, ja siellä se tällä hetkellä on 20 paikkaa kuukaudessa.
toki yksilölliset tilanteet huomioiden. Ja näiden velvoitteiden laiminlyönnistä voi seurata etuuden menetys. Eli tämän tyyppisiä malleja myös siellä muualla on jo nykyisin käytössä, joskaan en ole tässä sanomassa, että olemme nyt Australian mallia tuomassa sitten sellaisenaan Suomeen, kun puhutaan työttömien velvoitteesta. Yhteenvetona voisi todeta, että Australian mallissa on paljon kiinnostavia elementtejä, joihin meidän kannattaa paneutua vielä tarkemmin. Oppeja myös siitä, että mitä meidän ei kannata tehdä ja mitkä on niitä meidän jo olemassa olevia vahvuuksia, jotka kannattaa ehdottomasti säilyttää. Tältä pohjalta niin sanoisin, että rakennetaan maailman paras Suomen malli. Kiitos. Tiina Korhonen, TEM. Älä mene mihinkään, tämä on ihan hyvä paikka, pysy siinä. Kiitoksia vaan hyvästä virkamiesnäkemyksestä, se oli selkeätä pässilihaa. Nyt pyydetään puhujat tänne eteen, olkaa hyvät. Olli, keskelle Paula, ja sä voisit Tiina varmaan olla tässä, niin me saadaan sama järjestys, ihmiset muistaa kuka oli missäkin vaiheessa äänessä. Ja alkaa tenttauskommentointikyselyvaihe. Ja niin kuin muistamme alusta, niin tässä toimitaan siis siten, että käytetään mikrofonia, koska kaikki se, mikä menee ulkopuolelle mikrofoniin, sitä ei ole. Ja aloitetaan niin, että sanotaan oma nimi ja jos siellä taustalla on joku organisaatio, niin sekin sitten mainitaan. Ja näiden pelottelevien sanojen jälkeen niin päästään asiaan. Siellä onkin jo ensimmäinen kysymys. Joo, kiitoksia. Ilkka Haatla Helsingin kaupungilta. Tykkäsin tuosta täydellisestä match-kuviosta muuten, mutta meillä on tällä hetkellä tilanne Suomessa, että sekä koulutus, sote että kasvupalvelu tekee omaa mätsäystä ja palvelutarve arvioi. Ja sitten heillä on kaikilla omanlainen rahoitusmalli ja palveluiden hankintamalli. Ja tässä todella toivon, että nyt kun Tiina ja Jussi loistavasti TEMin puolesta oli mukana matkalla, missä itsekin olin ja haastoitte siitä, että miten tätä mallia voisi Suomeen, tai mallia vaan näitä toimintatapoja voisi Suomeen tuoda, tai miten se täällä syntyy uudella tavalla, niin me tarvittaisiin STM ja OKM tähän ehdottomasti mukaan pohtimaan tätä. Mä uskon, että täällä voi olla näistä ministeriöistä ehkä paikallakin joitain, mutta jos ei ole, niin sinne kengurun pussiin ennen sitä loikkaa pitäisi saada myös heidät mukaan, ja TEM sitten vahvoilla takajaloilla työntää sen loikan riittävän pitkälle, koska tämä pitäisi olla jo sellaista, että me luodaan yhteistä mallia siellä ministeriötasolla, kun me mietitään rahoitusmalleja, kun me mietitään mittarointeja, tuloksen asettamista. Meillä on huonoja kokemuksia siitä, että kun yksi osapuoli rakentaa uutta mallia, niin sitten nämä toiset osapuolet ovat vähän ihmeissään, kun aletaan tarjoamaan ammatillisen koulutuksen tuottajalle rahaa siitä, että nuori ohjautuu kouluun, koska sitten kasvupalvelupuolelta siitä saa rahaa, jos se nuori siellä koulusta pääsee vielä töihin ja niin edelleen. Ja tämä on niin kuin sille kentälle hankala kokonaisuus, ellei tätä tehdä riittävän ylätasolla jo yhdessä. Tämä sellaisena terveisenä mun näkökulmasta. Tämä oli hyvä. Siellä on Kaija vieressä seuraava. Kiitos. Susanna Kallama Suomen Yrittäjistä ja komppaan erittäin paljon tätä edellistä puhujaa. Mä oon seurannut aika tiiviisti myös sote-uudistusta ja musta on niin kuin tavallaan hauska tai hyvä tai hienoa huomata, että miten tässä kuitenkin niin kuin kokonaisuudessahan kyse on niin kuin ajattelutavan ja toimintamallin muutoksesta ja nämä samat asiat, samat niin kuin hyvät jutut toistuu molemmissa. Eli tarvitaan sitä vahvaa yhteistyötä ja vuoropuhelua. Sen markkina-avautumisen näkökulmasta tarvitaan vuoropuhelua niiden tuottajien kanssa. Ja tämä on niin kuin vahva viesti nyt maakunnille, että maakuntien pitää nyt valmistelussa ottaa sinne niin kuin eri osapuolet mukaan siihen valmisteluun. Se on harmittavan niin kuin, ikään kuin virkamies- tai poliitikkojohtoisesti tehty. Ja mä toivon, että nyt niin kuin sekä STM että sitten niin kuin TEM viestiä sinne valmisteluun tämän tiimoilta. Ja toinen asia on sitten tämä asiakkaan nostaminen keskiöön, mistä puhuttiin myös, että mä oon huolissani myös siellä siitä, että nyt sitä yritetään piirtää niitä malleja ikään kuin valmiiksi niissä palvelupoluissa ja sopimuksipohjissa ja muualla, kun kuuluisi tehdä, niin kuin täällä vapaus niille palveluntuottajille tehdä sitä, että on niin kuin tämmöinen komppaan näitä teidän näkemyksiä ja toivon, että kaikki leviää rankasti tuonne isolla kädellä maakuntiin. Hyvä, kiitos. Siellä on takarivissä seuraava. Mä oletan, että te komppaisitte komppauksia edelleen, että
ei anneta puheenvuoroa vielä. Joo, kiitos erittäin hyvistä puheenvuorista. Mun nimi on Minna Vanhala-Harmanen ja mä oon Baronan toimitusjohtaja. Eli mä mielellään kuulisin nyt sieltä Australiasta nyt kokemuksia siitä, että oliko nyt niin, että täällä oli kaikenlaiset työttömät ryhmät nyt näiden palveluiden piirissä, koska nythän täällä on aika paljon painotettu näissä ainakin näissä nykypiloteissa näitä nimenomaan näitä vaikeimmin työllistettäviä, joka on sitten tietysti, ymmärrän sen kermankuolinnan pelossa, mutta kun tiedetään, että on sellaista kermaa, vaikka viileä ilmasto, niin voi hyvin äkkiä muuttua piimäksi johtuen siitä, että tosiaan kun heitä liian kauan odotetaan, niin sitten siitä nopeasti työllistettävästä tuleekin yhtäkkiä se pitkäaikaistyötä. Ja mä kysyisinkin, että oliko siellä nyt tällaista jaottelua näin vahvasti nopeammin työllistettävät, vaikeammin työllistettävät, että miten tämä oli ratkaistu siellä? Kiitos, minä hyvä kysymys, Olli. Sori. Pitää vielä aktivoida uuden kerran. Noin. Nyt. Okei, joo, kiitos. Hyvä kysymys. Tosiaan kuvasin tuossa noita eri liittovaltio-osastojen ostamia ohjelmia ja niissä on vähän jokaisessa omat kohderyhmänsä. Voisi sanoa, että oikeastaan koko niin kuin työllisyys- ja yrityspalvelujen kirjo on katettuna siinä ohjelmien kirjossa, voisi sanoa niin kuin näin. Ja vielä sosiaalipalveluiden puolella on sitten sama juttu, mitä tulee niin kuin lasten ja perheiden erilaisten palvelujen hankintaan. Ja sitten niin jos katsoo mainstream-ohjelmaa, eli Job Activea, niin se jakautuu kolmeen segmenttiin palvelutarpearvioinnin pohjalta, jossa on tosiaan helpot ja keskivaikeat ja sitten ihmiset, jotka ovat olleet erittäin pitkään työttöminä, joilla on jotain muitakin kuin osaamiseen liittyviä esteitä ja haasteita, ja heillä on sitten eri hinnat, oma tulostaulukko ja kaikki nämä, että voisi sanoa, että koko se kirjo on katettuna johtuen siitä. Sen sanon kyllä, että ennen niitä ulkoistuksia, niin 90-luvun kokeilut, niin siellä on vähän niin kuin samantyyppistä kehitystä kuin meillä täällä, että kokeiltiin niin kuin erityyppisille kohderyhmille, kunnes sitten 98 tuli tämä eka kokonaishankinta sitten ulkoa. Voisin vähän tähän vielä jatkaa, että täytyy myös ymmärtää, että Australiassa työmarkkinoiden tilanne on erilainen kuin Suomessa, että siellä työttömyysaste on vähän yli 5%, eli selkeästi vähän erilainen tilanne kuin Suomessa, mutta että kyllähän Suomessakin me isot työnantajat, niin kuin Minna hyvin tietää, niin kohtaamme jo osaajapulaa. Eli toisaalta kyllä mä näen sen niin, että meidän täytyy myös näille vähän haastavammassa työmarkkina-asemassa oleville henkilöille löytää niitä ratkaisuja, joilla he löytää sitten takaisin työelämään. Ja tämmöinen niin kuin osaamisperusteiset ammatilliset koulutukset, mitä nyt kehysriihessäkin tuli päätöksiä muunto- ja täydennyskoulutuksesta, niin tietenkin on erittäin tervetulleita tähän meidän keinovalikoimaan. Ja ehkä siitä Australian profiloinnista vielä, eli kun Olli viittasi tähän Job Activen malliin, missä on ikään kuin ne kolme eri profiilia, he puhuu streameistä, niin palvelun tuottajat Australiassa kuitenkin sitten kokivat osittain sen mallin toimimattomana, eli sen tähän, että se profilointiväline oli verrattain kevyt, niin koettiin, että se on pikemminkin valtion budjettiallokaation väline kuin niinkään ikään kuin oikea profilointi. Ja tämä on tietenkin semmoinen, mihin pitäisi Suomessa kiinnittää huomiota ja ennen kaikkea mun mielestä profiloinnissa täytyisi miettiä, että miten me voidaan ennakoida sitä pitkäaikaistyöttömyyttä, mihin Minnakin taitavalla kysymyksen asettelulla viittasi. Että kohdistettaisiin ne toimet siihen henkilöön, jolla on se riski tulla pitkäaikaistyöttömäksi sillä hetkellä, kun hän jää työttömäksi. Ja ikään kuin jos profilointi näyttää, että hänellä on todennäköisyys olla pitkäaikaistyötön, niin silloin hän myös kuuluisi tällaiseen haastavampaan kohdeprofiiliin. Joo, juuri näin. Ja se, että jos mä ajatellaan sitä Suomen profilointia, niin sehän mittaa nimenomaan sitä
pitkäaikaistyöttömyyden riskiä tilastollisten muuttujien valossa, mutta kyllähän siinä paljon on muutakin joita asioita, jotka täytyy kartoittaa, ja esimerkiksi asenne ja motivaatio tiedetään, että ne on sen työllistymisen kannalta erittäin keskeisessä asiassa. Tavallaan hyvät kysymykset on avainasemassa, ja se mikä siellä Australian mallissa ikään kuin kiinnitti huomiota oli tietyllä tavalla, no Anu viittasikin tähän, että sitä ehkä käytetään niin kuin rahoituksen ohjausvälineenä eikä niinkään välttämättä sen asiakkaan aidon palvelutarpeen selvittämiseen, ja se monikerroksellisuus, mikä siihen palvelutarpeen arviointiin oli tietyllä tavalla rakennettu, että osa niin kuin näistä perustui myöskin tämmöisiin asiakkaan antamiin hallinnollisiin tietoihin, ja sitten oli näitä kartoittavia kysymyksiä, mutta ehkä se sellainen monessa vaiheessa tapahtuva ja ehkä jollain tapaa kevyeksi jäävä oli se vaikutelma siitä sitten kuitenkin. Siellä olisi. Minä olen Timo Karkkola AMI-säätiöstä ja AMI-edusta. Tässä aivan oikein korostettiin sitä, että palvelutarpeen arviointi ja asiakasohjaus kuuluu yhteiskunnalle. Me tarvitaan nopeat väylät suoraan työmarkkinoille ja työnantajien yhteyteen, jossa esimerkiksi henkilöstöpalvelualan liiton jäsenyritykset on merkittävä tekijä. Mutta siihen välille me tarvitaan hyvin tarkoituksenmukainen kauppakunnostus työstä työhön tai työttömyydestä työhön siirtyville. Ja kun otetaan huomioon tämän ilmiön laajuus, koko volyymit, niin ammatillisen koulutuksen järjestäjät, joista määrällisesti yli puolet on yksityisoikeudellisia koulutuksen järjestäjiä ja palveluntuottajia, ovat ihan yhtä nälkäisiä strategisesti tästä tulevasta muutoksesta ja ovat yhtä halukkaita verkottumaan kaikkien toimijoiden kanssa, että saadaan tästä mahdollisimman tarkoituksenmukainen malli. Joo, kommentoi vaan. Mä näen tämän ihan samalla tavalla, että meillä on huikeaa osaamista Suomessa, on se sitten toisen asteen ammatilliset oppilaitokset tai julkisen sektorin virkamiehet, jotka tekee vaikka sote-palveluissa tai tämän hetken työ- ja elinkeinotoimistoissa tai sitten kaupungeilla tai kunnilla töitä. Et mä ajattelen itsestä niin, että näitä palveluja tuotetaan asiakkaalle verkostoissa, jossa palveluiden tapa tuottaa voi olla digitaalinen, se voi olla kasvokkainen, se voi olla puhelimitse. Tärkeintä olisi ymmärtää, että miten se asiakkaan palveluprosessi ikään kuin soljuu siellä verkostossa niin, että asiakkaalle se palveluprosessi on ehyt, vaikka sitä tuottaisi useampi palveluntuottaja yhdessä. Ja sen tähden mä näen, että tästä Australian Fund-ajattelusta voisi löytyä meille ne ratkaisun avaimet. Ja sitten jatketaan. Vielä muutama minuutti aikaa, hyvää keskustelua. Koska käsiä ei noussut, niin uskalsin pyytää toisen puheenvuoron. Minulla on 3 kysymystä, toivottavasti muistan ne kaikki. Ensinnäkin tästä aktiivisuudesta, kun puhuttiin, että siellä on niin kuin aktiivisempi tämä, tai niin kuin pitää enemmän työttömän hakea, ikään kuin olla aktiivisempi hakemassa töitä. Viitasit, että isoilla yrityksillä on niin kuin työvoimapulaa, niin kyllä tuolla Suomen yrittäjien jäsenkentässä, niin tällä hetkellä et yrittäjiä niin tapaa, ettei kuin eri puolilta Suomea. Vahvaa viestiä tulisi siitä, että me osaajista on pula, ja sehän kilpistyy sen kohtaanto-ongelmaan sitten jollain tavalla, että mitä te ehkä niin kuin sille tekisitte, että siinä se päästäisiin niin kuin vauhdikkaammin eteenpäin. Ja sitten ehkä toinen näkökulma sitten voisi olla se, että nyt kun puhutaan, että näitä palveluntuottajia niin kuin avattaisiin markkinoille, ja aika isoja toimijoita ja pitkiä sopimuskausia ja näin poispäin, niin miten sitten nämä meidän PK-yrittäjät, jotka haluaisivat tuottaa näitä palveluita, että onko siihen mietitty ratkaisuja, että kuinka he voisivat päästä mukaan. Me on itse puhuttu tämmöisen setelimallin puolesta, että se voisi olla kätevä väline sitten myös, niin kuin tavallaan se ei sulje markkinoita, kun sinne voitaisiin hyväksyä kaikki tuottajat vaan mukaan. Ja sitten oikeastaan toi mun 3. kysymykseni meinasi, mutta mä unohdan jo sen tässä kohtaa. Mulla oli vielä 3. kysymys liittyen tuohon. Tämä liittyy myös tähän soteen ja tähän yhteistyöhön itse asiassa. Valinnanvapauslainsäädännössähän on nyt integraation välineeksi
tällä hetkellä tehdään erikseen hoitosuunnitelmia ja sitten sosiaalipalveluiden suunnitelmia, mutta nythän siellä on otettu yksi asiakaskohtainen asiakassuunnitelma, joka yhdistää sekä sosiaali- ja terveyspalvelut ja joita kaikkien palvelutuottajien on pakko noudattaa. Voisiko tämä olla väline niin kuin myös sitten määrätyllä kohderyhmällä yhdistää ikään kuin nämä palvelut myös siihen samaan asiakassuunnitelmaan ja sitten vaan otettaisiin näitä tuottajia lisää siihen mukaan noudattamaan sitä suunnitelmaa? Miltä se teistä kuulostaisi? Niin. Kuka aloittaa? Tiina. No se, että löydänkö tässä ratkaisut kohtaanto-ongelmaan, niin en varmaan, mutta se on se, mihin tietenkin haetaan nyt isossa kuvassa ratkaisuja monin eri tavoin. Ja panostaminen tietenkin siihen osaamisen kehittämiseen eri tavoin, niin se on yksi keskeinen. Se, että saadaan jo nopeasti, lyhytkestoisesti parannettua sitä osaamista niin, että se vastaa työnantajien tarpeisiin, joidenkin kohdalla tarvitaan sitten ihan pidempää koulutuspolkua, ja tämä on juuri asia, mihin kehysriihessä varsin vahvaa panostusta hallitus päätti kohdentaa. PK-yritysten osalta niin tietysti tässäkin niin kuin hyvin paljon tulee riippumaan siitä, että minkälaisia hankintamalleja maakunnat ottavat käyttöön. Eli kyllähän meillä tässä on kasvupalveluissa tarkoitus mahdollistaa paitsi tämä perinteinen hankintamenettely, niin myös sitten hyväksymismenettely. Ja tietysti sitten myös palvelun tuottajien keskinäinen yhteistyö on tässä myöskin mahdollista. Viittasit siihen sote-asiakassuunnitelmaan, niin tämä on erittäin hyvä kysymys, että voisiko se asiakassuunnitelma, jota sitten sosiaali- ja terveyspalvelujen asiakkaalle tehdään, niin silloin kun on kysymys monialaista palvelua tarvitsemasta työttömästä, niin sisältää myös sitten kasvupalvelua koskevia osioita. Ja tämä on asia, johon esimerkiksi työ- ja elinkeinoministeriö on kiinnittänyt huomiota tämän sote-valinnanvapauslain yhteydessä, että tämä mahdollistaisi myös tämän tyyppiset ratkaisut sitten, ettei ainakaan lainsäädännöstä tulisi estettä sille. Anu jatkaa. Ole hyvä. Joo, meillä on hallituksella kunnianhimoinen tavoite nostaa työllisyysastetta edelleen, ja tietenkin niin kuin itse katson kasvupalvelu-uudistusta siitä näkökulmasta, että sen tärkein tehtävä on palvella oikeastaan kahta asiakasjoukkoa, joista toinen on yritykset, työnantajat ja toinen on työnhakija-asiakkaat. Ja täältä välimaastostahan se ratkaisu sitten löytyy, että kuten Tiina sanoi, niin kukaan ei varmaan kohtaanto-ongelmaa tässä sormia napsauttamalla ratkaise, mutta että meillä on hienoja hankkeita meneillään. Työmarkkinatori on esimerkiksi erittäin tervetullut, ja se, että me saadaan meidän upea digiosaaminen, mikä Suomessa on, ja teknologiset ratkaisut vielä paremmin valjastettua siihen, että työntekijät ja työnantajat kohtaavat ketterämmin ja nopeammin, niin se on tietenkin yksi iso osa tätä uudistusta ja kaikki ne digitaaliset palvelut siinä päällä. Mut silti täytyy muistaa, että meillä on iso joukko asiakkaita, jotka vaatii sitä kasvokkaista kohtaamista, ja kuten täällä hyvin ammatillisen oppilaitoksen edustaja nosti esiin, niin me tarvitaan myös erilaisia osaamisperusteisia ammatillisia koulutuksia, mutta myös sitten näitä tutkinnon osia. Eli mä toivon, että nämä rahoitusmallit säilyy sitten joustavina tulevaisuudessakin, että jos on vaan tulosperusteista maksua, niin palveluntuottajan voi olla haastava sit järjestää esimerkiksi tämmöistä ammatillista koulutusta sitä tarvitsevalle työnhakijalle. Ja sitten tietenkin se vaatii ne isot asiakasvolyymit, jotta sieltä voidaan luoda pienryhmiä, jolle voidaan sitten toteuttaa erilaisia räätälöityjä, esimerkiksi osaamisperusteisia ammatillisia koulutuksia. Joo, hyvä. Mä voisin lyhyesti kommentoida vaan siis tätä pienten yritysten osallistumista niin kuin markkinatoimintaan, niin siinä on niin kuin useita mekanismeja edistää sitä. Ehkä semmoinen reality check kuitenkin on se, että Suomessa valtaosa niistä palvelutuotteista, jotka tällä kentällä toimii ainakin 2015 markkina-analyysin pohjalta, niin ovat PK-sektoria. Et tavallaan sillä tavalla se toteutuu, ja ehkä niin kuin varmaan niin kuin erilaiset just niin konsortiomallit, verkostomallit on niin kuin paras tapa sitä tehdä.
ja edistää. Ja miksei tietysti varsinkin silloin, kun mennään tuonne yrityspalvelujen puolelle, silloin erilaiset setelikonseptit on niin kuin toimivia, mutta ehkä tässä työllisyyspalveluissa, missä ehkä ongelmatiikka saattaa olla laaja-alaisempaa, monialaista osaamista vaativaa versus sitten ehkä tuolla niin kuin yrityspalvelupuolella, jossa se on niin kuin kohdennettu osaamisen kysymyksiä. Että ne on varmaan erilaisia keinoja. Australian tapauksessa se markkinapääosin on tajautunut vähitellen niin kuin isojen toimijoiden, mutta pienet toimet on siellä sitten alihankkina asiantuntijapalveluiden tarjoana näille isolle toimijoille niin kuin tietyissä alakysymyksissä, koska alihankinta on niin kuin mahdollista, vaikka se tehdään sen ison organisaation brändin alla. Tämmöisiä nopeita kommentteja. Täällä on seuraava kysymys, ole hyvä. Joo, kiitos. Allitiensu SAK:sta ja kaksi ehkä lyhyttä kysymystä, niin ensinnä, että mikä on kokonaisuudessa Australiassa se määrärahojen tai rahoituksen niin kuin suuruus verrattuna Suomeen ja sit verrattuna myös muihin Pohjoismaihin, että paljonko työllisyyden hoitoon siellä satsataan. Ja sitten toisena kysymyksenä, ymmärsinkö oikein, että kuitenkin joku julkinen taho hoitaa Australiassa työttömyysturvaa ja esimerkiksi näitä sanktioiden valvontaa, niin miten Australiassa on hoidettu se palveluntuottajien suhde sit näihin viranomaisiin, jotka valvoo tätä, ja miten onko palveluntuottajilla velvollisuutta niin kun, millä tavalla valvoo tätä niin kun, työttömyysturvapuolta ja miten ovat yhteydessä viranomaisiin. Kiitos. No, kiitos. Hyviä kysymyksiä. Hyvä, kiitos. Monta kysymystä. Tuossa oli oikeastaan yksi kalvo tuossa esityksessä, minkä kautta sitä voi kuvata, eli mikä on niin kuin osuus bruttokansantuotteesta työllisyysinvestointeihin, joka löytyy myös OECD:n Labor Market Databasesta. Se on suunnilleen, nyt en itse asiassa muista ulkoa, mutta se on suunnilleen niin kuin Australian alta puolet siitä investoi niin kuin työllisyyteen, mitä Suomi. Eli se on niin kuin alta puolet siitä niin kuin prosenttina bruttokansantuotteesta. Se on ehkä semmoinen kuin vertailu kelpoinen mittari. Tosiaan jo julkinen valta siis ohjaa asiakkaat ja antaa sanktiot, mutta palveluntuottajat raportoivat asiakkaiden aktiivisuudesta, jonka pohjalta nämä sanktiot määritellään yhteisen tietojärjestelmän, yksi tietojärjestelmä, jossa kaikki tavallaan toimii. Että ne on ehkä niin kuin pääasialliset jutut. Siihen palvelun tuottajien tavallaan niin kuin valvontamekanismeja on hirveän monta ja monen eri tasosta, että siellä on tavallaan tietysti ne, mitä sopimuksessa tulee, se valvonta, niin kuin tämmöinen quality assurance. Sitten siellä on sen suorituskyvyn seuranta, eli performance management, siihen liittyy erilaisia tarkistuksia ja muuta. Ja sitten on vielä tavallaan ikään kuin se niin kuin riskiperusteinen valvonta vielä päälle, että tehdäänkö tavallaan niin kuin oikeita asioita. Että siellä on monin eri tasoista juttuja, joita niissä tausta-aineistossa on sitten kuvattu. Ja jos ne kaikki soveltaisiin Suomen kontekstiin, voisi sanoa, että täällä mentäisiin jo liian pitkälle. Et se on niin massiivinen, että se toimii silloin, kun sulla on isojen volyymien maa, niin silloin se on mahdollista tehdä niin. Mutta muut voi täydentää, mitä. Hyvä. Ei. Mä olen luottanut siihen, että Maikku pystyy varmaan niin kuin tuommoiseen 5 minuuttiin oman yhteenvetonsa tekemään. Ja jos näin on, niin Jussi Toppila saisi vielä mainita jotakin. Onko sulla retrospektiiviä mielessä? Joo, Jussi Toppila Temistä, niin ehkä tuosta Australian reissusta kaksi huomiota vielä täydennyksenä tähän. Eli tämä palvelutuottajien kirjohan on siellä tässä 20 vuoden aikana kehittynyt varsin mielenkiintoiseksi. Eli näiden bisnespohjaisten palvelutuottajien ohella siellä on myös näitä voittoa tavoittelemattomia yhteisöjen rooli hyvin vahva. Eli käytiin katsomassa, kuinka pelastusarmeija on siellä erittäin voimakas työnvälittäjä bisneksessä menemään, eli joulupatojen sijasta siellä työvoimapalvelubisneksen katteella sitten rahoitetaan sitä charity-toimintaa, mikä sitten sen toinen puoli. No kysyttiin, että meinaatteko te sitten Suomen pelastusarmeija tulla samaan bisnekseen, ja sanoi, että ei ne tiedä, mutta kyllä heillä on kokemusta, että sehän on kansainvälinen kristillinen yhteisö ja miettivät. Eli tämä niin kuin Suomessakin tulee varmaan nähtäväksi, eli semmoisia yhteisöjä ja yrityksiä, joita me ei voida edes kuvitellakaan, niin 20 vuoden kuluttua toimii sitten tässä Suomen hommassa. Toinen tämmöinen kysymys tietenkin on se,
että kun meillähän Suomessa ollaan perinteisesti viety metsätaloustuotteita, niin varmaan jatkossa meidän strategiana on, että saadaan palvelujen vientiä lisättyä, ja Australiassahan nämä työvoimapalvelut on myös kansainvälinen vientituote, eli se on iso merkittävä kansainvälinen business, niitä palveluja tarvitaan kaikkialla maailmassa, sen palvelutuotantoa vapautetaan eri maissa julkiselta sektorilta laajemmin tuotettavaksi yksityisellä sektorilla, ja australialaiset tulevat siihen bisnekseen ja mahdollisesti tulevat myös Suomeenkin. Toki meidän se kysymys, ja jota varmasti meidän Business Finland sitten mielellään taklaa palvelutuottajien kanssa, että myös suomalaisista näistä innovatiivisista, digitaalisista, integroidusta sote- koulutus- ja työvoimapalveluista, yrityspalveluista tulee kansainvälinen vientituote, eli sitten niin kuin Staffpoint-konserni etabloituu toivottavasti myös Australiaan, ja itse menen mielelläni kyllä sinne kyllä toimariksi, jos Anu näin suostuu. Kiitoksia. No niin, kuulkaapas nyt näihin hyviin tulevaisuuskuvioihin, niin me keskustelu pysäytetään tähän. Mä pyydän, että te olette tässä vielä sen takia, ettei turhia kolinoita tule ja aikaa mennä järjestäytymiseen. Maikku, ylijohtaja Piilman meiltä ministeriöstä on luvannut kertoa kaiken. Jaa, kaikkea se Antti käykin lupailemaan, että kertoo kaiken, mutta mä kuuntelin mielenkiinnolla pohjustavia esityksiä. Olli aika hyvällä tavalla onnistui kuvaamaan pähkinänkuoressa sen, miten sitä oli havainnoitu, sitä Australian mallia, joka ei ole itse asiassa Australian malli, vaan siis miten Australian palvelujärjestelmän eri osia oli havainnoitu. Kuuntelin mielenkiinnolla myöskin sitten Staffpointia, Anua, raikasta, eteenpäin katsovaa, hyvällä tavalla kommentoivaa kokemusta siellä Anulla myöskin, ja totta kai omaan tiimiini kuuluva Tiina Korhonen myöskin hyvällä tavalla kuvasi sitä, minkä tyyppisiä oppeja tai tämmöisiä havaintoja matkalla oli tehty. Pieni paluu siihen, mistä Petri Peltonen aloitti silloin, kun me tämä tilaisuus avattiin. Petri totesi jotenkin siihen sävyyn, että ei me nyt sitten varmaan olla kuitenkaan tekemässä mitään sellaista copy-pastausta, ja me ollaan tutustuttu myöskin muihin kokemuksiin kuin vain Australian palvelujärjestelmää koskeviin kokemuksiin, niin se on ehkä hyvä pitää mielessä, vaikka me kenguruloikasta tällä hetkellä puhutaankin, ja erityisesti katsellaan sitten sitä, että mitä tarttui hihoihin ja mitä tarttui reppuun siellä Australian reissulla. Kirjasin sitten semmoisia havaintoja, mitkä ajattelin, että itse mielelläni pitäisin pöydässä, kun me tätä keskustelua jatketaan tästä eteenpäin. Me tarvitaan laajaa, avointa, yhteistä valmistelua. Olipa se sitten niin kuin lainsäädäntöön liittyvää, tai tarkentavaa, tai niihin palveluohjauksiin liittyvää, tai whatever, niin me tarvitaan semmoista laajaa, avointa, yhteistä valmistelua. Meidän täytyy todella pitää huolta siitä, että se meidän järjestäjänäkökulma on hyvin otettu huomioon. Katsottiinpa sitä järjestäjänäkökulmaa niin kuin semmoiselta kansalliselta valtioneuvostotasolta, tai katsottiinpa sitä sitten maakuntatoimijoiden näkökulmasta, katsottiinpa sitä sitten palvelun tuottajien näkökulmasta, niin se järjestäjäosaaminen pitää olla hyvässä hanskassa. Meidän on syytä ottaa huomioon semmoinen sidosryhmäyhteistyö tai verkostoissa toimiminen, koska jatkossa me ollaan yhä enemmän verkosto, eikä niinkään semmoisia hallinnonalakohtaisia siilovirastoja, jotka toimii jotenkin umpiossa, vaan me ollaan yhä enemmän verkosto. Palvelut tuotetaan verkostossa. Joustavuus. Joustavat palvelut, mahdollisimman hyvin yhteensovitettavat palvelut, yhtä lailla niin kuin sen pelisääntökirjan sisälle tilaa sille, että pystytään tekemään sitä joustavaa palvelutoimintatapaa ja yhteensovittamaan. Tulosperusteisuus. Siitä noteerasin, että varmaan on syytä miettiä, otetaanko niin kuin kertaheitolla vai mentäisikö vaiheittain.
Asiakasprofilointi, palvelutarpeen arviointi, palveluohjaus, ne on sellaisia kohtia, joihin täytyy vielä pysähtyä ja miettiä, että millä tavoin ne parhaalla mahdollisella moodilla yhdessä trimmataan tästä eteenpäin. Henkilökohtainen budjetti tai fundi, niin kuin tässä tituleerattiin, se on ehdottomasti semmoinen juttu, joka pysäytti miettimään ja pysäytti miettimään nimenomaan sellaisesta näkökulmasta, jossa me funtsitaan sitten entistä vahvimpaa palveluintegraatiota ja niin kuin yhden toimijan mahdollisuuksia auttaa kokonaisvaltaisesti asiakasta. Ja olisi kiva ajatella, että se voisi niin kuin olla joko henkilöasiakas tai yritystyönantaja-asiakas, mutta toi voi olla jo liian rohkeeta, jos mä menen niin kuin sille tontille, että voiko se olla muuta kuin henkilöasiakas. Työnhakijan oma toiminta, oman elämänsä niin kuin hallitsijana ja oman elämänsä, oman tilanteensa eteenpäin auttajana, niin se tuli myöskin semmoisena mieleen jäävänä juttuna. Me puhutaan usein omituisen semmoisilla negatiivisilla termeillä, että me puhutaan niin kuin velvoittavuudesta, työnhaun velvoittavuudesta. Miksi ihmeessä me ei puhuta siitä, että minä olen oman elämäni järjestelijä ja oman elämäni eteenpäin auttelija. Minä tahdon auttaa itseni eteenpäin koulutukseen tai työmarkkinoille. Musta on omituista, että me puhutaan siitä velvoittavuudesta niin vahvasti. Me luodaan niin kuin itse sille jo vähän tämmöinen miinusmerkkinen viritys tälle kysymykselle. Digitaaliset palvelut, aivan ehdottomasti. Siitä todettiin, että Suomella on siinä jo vahvuuksia, ja varmaan niitä vahvuuksia kannattaisi vahvistaa edelleenkin. Digitaalinen palvelumaailma sekä niin kuin sen julkisen toimijan käytössä, palveluntuottajien käytössä, asiakkaiden käytössä, sen tulisi olla sellainen, että se suorastaan imaisee ja vie mukanaan yhteiskehittämistä varmaan siihenkin, yhteiskäyttöisyyttä ja yhteiskehittämistä. Koulutuksen ja osaamisen kehittäminen ehdottomasti pidettävä mukana. Tuntui siltä, että Australiassa olisi voitu hoksata tätä jotenkin paremmin. Suomi on sen selvästi hoksannut osana kasvupalvelukokonaisuutta. Säädösten väljyys versus säädösten tiukkuus. Siinä varmaan myöskin sitä mietinnän paikkaa. Tähän astihan olemme yrittäneet avata ja väljentää säädöksiä. Katsotaan, miten hyvin siinä loppuviimeksi onnistumme. Sitten oli ihan tämmöinen niin kuin valtioneuvostotoimijoiden kenttään liittyvä kommentti jollakulla, joka ansaitsee tulla myöskin ääneen sanotuksi. Entistä vahvemmin täytyy valtioneuvostotoimijoiden pelata yhteen. TEMin, OKM:n, STM:n ainakin. Uskoisin, että voimme löytää myös muita valtioneuvostotason toimijoita, joilla on vahvaa liittymäpintaa kasvupalveluihin ja kasvupalvelujen todeksi tekemiseen. Me ei kopioida mistään muualta. Me tehdään Suomen malli. Ja mun mielestä Tiina Korhonen hyvällä tavalla muotoili sen niin, että me tehdään maailman paras Suomen malli. Kiitos. Kiitos, Mari-Riitta Pihlman. On aika päättää tämä tilaisuus. Kiitos puhujille, Olli Oosi, Anu Ahokas ja Tiina Korhonen. Ja yhteenvedosta vielä Maikulle kiitokset. Mari-Riitta Pihlman teki hyvän yhteenvedon tästä kaikesta. Kiitos salissa oleville läsnäolijoille ja kiitos siellä jossakin oleville läsnäolijoille. Jonkun verran twiittejä syntyi, mutta en päässyt nyt ihan viime aikoina katsoa, kun puhelin on tuolla. Kiitos. Päätetään tilaisuus tähän.